Moi, Sope RTTP, tavoin Prototype, ja tämän videon aiheena tulee olemaan liukastuminen. Tää tulee liittymään mun tähän aamuun, kun mä menisin pannottaa portaissa, kun mä menisin lähteä tuosta kerrostalon ulko-ovesta pihalle. Tän kerrostalon kanssa on nyt ollut viime aikana sellaisia ongelmia tosi paljon, että jostain syystä niinku huoltomiehet pyrkii ilmeisesti, tai niinku huoltomiehet kautta ihmiset, jotka hoitaa tätä niinku asuntoa, esimerkiksi siivoo rappukäytäviä tai sitten niinku kolaa lumia pihalta ja tällaiset tyypit, niinku ne on ilmeisesti alkanut välttelemään tätä kerrostaloa nimenomaan. Missä mä asun. Tässä kerrostalossa on erittäin suuri ongelma sen takia, koska toista ovea, mistä pääsee tästä koko kerrostalosta pihalle, sitä ei voi käyttää periaatteessa ollenkaan. Syy siihen, että minkä takia sitä ei voi käyttää, niin on sen takia, että jostakin syystä nämä kyseiset huoltomiehet, jotka kolaa kautta hiekottaa näitä pihoja, niin ne käy jokaisessa muussa kerrostalon pihassa, paitsi tässä. Mä oon huomannut viimeisen parin päivän aikana se esimerkiksi aamulla, kun mä oon käynyt pihalla tai jotain vastaavaa, niin mä oon huomannut, että huoltomiehet on tyyliin niinku kolaamassa kautta hiekottamassa niinku muitten kerrostalojen pihoja. Mutta sitten jotakin kumma, että kun ne on niinku kirjaimellisesti on menossa tässä meidän ympäri näitä kerrostaloja, kun tässä on siis monta kerrostaloa niinku tällaisessa ihmeyhdistelmässä, niin kuitenkin ne käy jokaisessa pihassa, mut sit jostain syystä aina kun niitä pitäisi tulla tän talon pihaan, niin ne ei ikinä tuu tähän, ne vaan lähtee pois kokonaan. Tästä alkaa tulemaan viime aikoina ongelmia yllättävän paljon sen takia, että autot ei meinaa esimerkiksi päästä tällä hetkellä pois meidän tuosta parkkipaikalta oikeastaan minnekään, siis sen takia, että siinä on pelkästään kirjaimellisesti oikeasti vaan peilijäätä. Ja sit siinä on se, että kun kukaan ei käy hiekottamassa sitä eikä mitään vastaavaa, niin periaatteessa se menee koko ajan vaan huonompaan kuntoon. Huomattakaa sitten näistä erilaista niinku kulkureiteistä ne asuntoja, että periaatteessa tämmösiä kävelyreittejä näihin, kun tässä on kaksi ovea, alaovi ja semmonen sivuovi, eli toisnuttuna pääovi, niin niitäkään ei voi oikein käyttää sen takia, koska kirjaimellisesti kukaan ei hoida tällä hetkellä niitä pieniä reittejä, mitkä vie näille oville. Se, että minkä takia mä menisin siis niinku liukastua tänä aamuna, niin oli se, että mä olin kämpästä pihalle aamulla. Ja seuraava asia, mitä mä ajattelin, niin oli se, että mä olin vieläkin vähän unessa, niin mä ajattelin, että mä menen tosta pääovesta, mikä on nimenomaan se paikka, mistä ei voi oikein liikkua tällä hetkellä mihinkään. Sen takia, koska siinä on kaikki ne portaat ihan peilijäässä. Mä koitin lähteä siitä ovesta meneen pihalle ja mä menisin saman tien pannuttaa. Mä otin kaiteesta kiinni. Mä menisin pannuttaa kuitenkin sen takia, koska siis se on niin peilijäässä, että sulla vaan liukuu oikeasti jalat sun alta. Sä et voi niinku, sulla ei mitään kohtaa siinä niinku koko rappusysteemissä, niinku, että mihin sä voisit laittaa jalka silleen, että siinä olisi esimerkiksi sulaa tai jotain vastaavaa. Mä aloin ajattelemaan sitä seuraavana sitä, että mä voisin tehdä palveluksen kaikille, ketkä tässä kerrostalossa asuu, sen takia, että tässä kerrostalossa asuu yllättävän paljon mua vanhempaa porukkaa. Ja jos mulla niin sanotusti nuorella ja vetreillä ihmisillä on jo ongelmia päästä noita portaita menemään ilman, että mä kaatuisin ja vittu laittaisin kallon niin paskaksi, niin mitä sitten kaikki vanhemmat ihmiset? Mä sitten ajattelin seuraavana, että mä voisin tomerana poikana käydä hakemassa esimerkiksi lumilapion tai jonkun kunnollisen lapion. Mä voisin hakata periaatteessa sen jään irti niistä portaista. Sillä että siihen niinku se jää ei enää olisi siinä. Sen jälkeen siinä olisi niin sanotusti kuivaa ja ihmiset vois kävellä siihen turvallisesti. Kuitenkin se asia, minkä mä huomasin, niin oli se, että jostakin syystä ulko-oveen on tuotu erillinen lukko, koska sen sai ennen aukastua kaikki ihmiset niinku omilla kotiavaimillaan, niin nyt siinä on joku täysin ylimääräinen lukko ja sit siinä oli joku lappu niinku huoltomieheltä. Mä muistan, että siinä luki jotain ilmeisesti, että siinä aiemmassa lukossa oli jotain ongelmaa, niin siinä on nyt väliaikainen lukko ja sitä väliaikaista lukkoa ei pysty aukaisemaan kukaan omilla avaimillaan muuta kuin siis oikeastaan huoltamies kautta sitten nämä erilaiset huoltoyhtiöt, ketkä tässä pihassa tekee näitä esimerkiksi lumitöitä ja kaikkea muuta. Seuraava asia, mitä mä ajattelin, oli se, että okei, koska mä en pysty saamaan ollenkaan lumilapioa tuolta, niin mä voisin sen palveluksen tähän kaikille ihmisille, jotka tässä asuu, että mä kävisin hakemassa niinku hiekkaa niinku tosta tällaista hiekotuslaatikosta ja mä sitten sitä jollakin tavalla periaatteessa niinku menisin laittaa noihin portaisiin sen takia vaan, että niinku ihmiset ei liukastus ainakaan välttämättä ihan heti siinä portaissa. Mä olisin tehnyt sen muuten, mut kun siihenkin vitu hiekotuslaatikkoon on laitettu nyt joku täysin uusi lukko, mihinkä ei käy niinku ollenkaan kotia avaa eikä mikään muukaan avaa oikeastaan. Mä epäilen, että se voi johtua osittain siitä, että yhdessä vaiheessa kesää jotkut ihmiset yritti jostain syystä tehdä niinku kivistä sellaisia kiviukkoja, vähän niinku lumiukkoja, mutta on kiviukkoja, älkää vittu kysykö miksi. Tänne varmaan siinä tuhlas tosi paljon sitä hiekkaa niinku turhaa, sen takia siihen tuotiin tommonen erillinen lukko, mikä on vaan tyhmää nyt, että se kostautuu tosi pahasti sen takia, koska kukaan ihminen ei voi oikein vittu liikkua siitä ovesta ja sä et pääse niinku käyttämään lumilapio tai hakemaan lumilapioa ollenkaan, että sä saisit itse hakattua se jää irti noista portaista. Puhumattakaan sitten siitä, että sä et voi edes mennä hiekottaa niitä millään tavalla sen takia, koska sä et pysty menemään sinne hiekkaan asti ja niinku sä et pääse sinne sisälle. Tää on nyt sitten semmonen tosi iso ongelma, että periaatteessa niinku kukaan niinku tässä kerrostalossa ei voi tehdä asioille mitään. Ja kukaan ei ota ilmeisesti selvää siitä, että minkä takia niinku huoltomiehet, niinku, että minkä takia kukaan ei hoida täällä näitä pihoja ja minkä takia joka paikkaan nyt laitetaan lukkoja silleen, ettei kukaan muukaan vahingossakaan
kukaan niin kuin menisi hoitamaan oma-aloitteisesti näitä asioita. Ja se on mun mielestä tosi niin kuin tyhmää periaatteessa kattokaa, että turhaa, että tässä niin kuin munkin ihan naapureissa, niin tässä asuu sellaisia ihmisiä, joilla on esimerkiksi tosi vaikeita liikkua, ja niille olisi niin kuin tosi hyvä, että niin kuin ne pystyisi menemään niin kuin lyhintä mahdollisinta reittiä. Ja nyt sitten tilanne on se, että kaikkien ihmisten pitää käyttää alaovea koko ajan, eikä ne voi käyttää sitä sivuovea, koska ensinnäkin se on ihan peiliä se reitti sinne saatana ovelle, ja toinen, että niistä portaita on melkein mahdotonta mennä mitenkään ylöspäin ilman, että sä liukastuisi niissä. Se on mun mielestä osittain tosi surullisen näköistä, että ihmisten pitää oikeasti kiertää yllättävän paljon nyt sen takia tässä pihassa, varsinkin näiden, joiden on tosi vaikeaa liikkua, niille pitkä, niille lyhytkin matka voi tuntua erittäin pitkältä sen takia, jos niillä on jotain ongelmia esimerkiksi kävelyn suhteen tai jotain vastaavaa. Ja se on niinku mun mielestä tosi tyhmää, että niiden pitää kirjaimellisesti niinku kiertää melkein koko kerrostaloa, koska ne ei voi mennä siitä pääovesta, niin niiden siis pitää kiertää yli puolet tästä kerrostalosta silleen, että ne pääsee niinku parkkipaikalle ja sitä kautta ne pääsee alaovesta sisään, mikä on mun mielestä niinku järjetöntä periaatteessa mun mielestä. Tai että mun käy oikeasti sääliksi niitä ihmisiä, ja sen takia mä halusin itse koittaa auttaa niitä sillä, että mä olisin itse vittu mennyt ja olisin tehnyt jotain tolle reitille, mikä tossa on, että ihmiset vois liikkua siinä turvallisemmin ja nää liikuntarajoitteiset ihmiset pääsee niinku liikkumaan silleen, että niiden tarvii liikkua lyhyempi matka, että se on niille helpompaa se kotiin pääseminen ja korista pois lähteminen. Mut sit se, että niinku kaikki nämä ideat vaan blokitaan sillä, että yhtäkkiä jotkut vaan päättää jossakin, että tohon hiekotuslaatikoon laitetaan lukkoon ja sitten me seuraavaksi otetaan kaas noilta niinku evätään pääsy siihen, että kukaan ei saa lumilapioita omiin käsinsä ollenkaan. Mä näin tänäänkin aamuna vaikka toi ikkunasta, niin mä huomasin, kuinka sillä suoraan vastakkaisessa talossa niinku siinä niinku pääoven niinku eestä portaista hakattiin irti lumia niinku lumilapiolla semmosella vähän niinku vankemmalla lapiolla, ja siinä oli ne kyseiset huoltomiehet, ja se tehtiin niinku jokaiseen taloon tässä ympärillä kanssa, kun mä oon kattonut noita vähän justi nimenomaan näitä portaita, koska se on tässä ongelma, että mitenkä ne voi niinku muualle, niin kaikkialla muualla niinku ne on ihan sulat ja ihmiset pääsee liikkua, niillä on hiekotetut tiet ja kaikkea muuta vastaava. Mut sitten tässä kerrostalossa vittu mitään ei tapahdu, ja joka puolella laitetaan vaan lukkoja sen takia, että kukaan ei voi vahingossakaan tehdä yhtään mitään asioille, mistä huomataan, että on oikeasti ongelmia. Mä epäilen kyllä toi niinku taloyhtiö kautta tää yritys, mistä tulee nää kaikki huoltomiehet, ne tulee saamaan palautta, ellei ne oo saanut aika pahasti. Mä toivon tosiaan, että tää korjataan niinku kaikkien ihmisten puolesta, ketkä tässä talossa on. Esimerkiksi mulle se nyt ei oo hirveän vaikeeta kiertää mennä alaoven kautta pihalle, mut sitten joillekin ihmisille se taas on erittäin vaikea asia. Mä vaan haluan, että nää niinku liikuntarajoitteiset ihmiset varsinkaan joutuis lähtemään niinku menemään portaita niinku alaspäin minnekään sen takia, koska meidän hissikin vittuilee tässä kerrostalossa tällä hetkellä jotain. Mä en tiedä, siellä luki tänä aamuna oli lappu niinku hississäkin, että ei käytössä, että mä en tiedä, että huoletaanko sitä nyt, vaan onko siinä vaan jotain vitullaa, siihen jätettiin lappu ja se ehkä korjataan uuden vuoden jälkeen tai jotain. Mutta mä toivon kuitenkin, että asiat vaan korjataan. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Jos tykkäsit videosta, niin jätä tykkäys videoa. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa. Ja mulle on ollut oikeastaan muuta kerrottavaa tässä videossa. PRTTP, Tapai Prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!